Moikka! Mä oon Laura Omasuunta-hankkeesta. Omasuunta-hanke auttaa pieksämäkeläisiä työnhakijoita etsimään työpaikkoja ja voimme auttaa myös koulupaikankin etsimisessä. Mun lisäksi meillä on 2 työvalmentajaa, Antti ja Riikka. Mä autan yli 30-vuotiaita. Mun asiakkaat on alle 30-vuotiaita. Tällä videolla me kerrotaan muutamia vinkkejä, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun kuvaa video-CVtä. Ennen kuin alat kuvaamaan video-CVtä, niin kannattaa tehdä jonkinlaista käsikirjoitusta siitä, mitä sä aiot siinä CVllä sanoa. Kerro mahdollisimman tarkasti aiemmasta työkokemuksestasi ja osaamisestasi, mutta tarkemmat tiedot työnantajista voit jättää kirjalliseen CV:hen. Voit kertoa myös semmoisesta osaamisesta, mitä sulle on kertynyt vaikka harrastusten kautta. Sopiva pituus video-CVlle olisi semmonen 2-3 minuuttia, eli liian pitkää ei kannata tehdä. Pyri olemaan mahdollisimman luonnollinen ja muista, että kerrot itsestäsi rehellisesti. Jos olet vielä nuori ja sulla ei ole oikein vielä työkokemusta, niin video-CV voi olla tosi hyvä vaihtoehto erottua muista työnhakijoista. Video-CVllä sä voit hyvin tuoda omaa persoonasi esille. Muista huomioida myös taustamelu, jotta äänesi kuuluu kunnolla. Kiinnitä huomiota myös valoon. Tässä mä seison oikeastaan ihan valon alla, jolloin toinen puoli mun kasvoista meinaa jäädä varjoon. Ja myös taustaa kannattaa miettiä. Haluatko ihan tämmöisen yksivärisen taustan vai olisiko vaikka ulkona joku kiva paikka, missä voisit kuvata? Luonnonvalo olisi paras vaihtoehto kuvaamiseen, mutta aina se vaan ei ole mahdollista. Jos sulla on joku auttamassa, niin voit kokeilla erilaisia kikkoja. Nykyään myös puhelimella saa aika hyvää videota, joten voit kuvata video-CVtä ihan vaikka sun omalla puhelimella. Kannattaa kuitenkin huomioida, että erillinen mikki voisi olla ihan hyvä idea. Jos se vaan on mitenkään mahdollista, niin se parantaa tosi paljon äänenlaatua. Jos sä kuvaat itse omalla puhelimella video-CVtä, niin kannattaa miettiä, mikä on semmoinen sopiva kuvakulma. Koska se näyttää heti ihan erilaiselta riippuen siitä, että mistä tasosta kuvaat. Välillä näkee sellaisia video-CVtä, että ne on kuvattu autolla ajaessa. Kannattaa miettiä, onko siinä oikeasti mitään järkeä. Se voi olla sitä paitsi vaarallistakin. Jos haluat saada jotain säpinää videoesittelyyn, voit kuvata itseäsi vaikka harrastusten parissa. Harrastusten parissa kuvaaminen tekee video-CVstä sun oman näköisen. Samalla sä voisit kertoa vaikka sun vahvuuksista, jos sä oot oppinut niitä sun harrastusten kautta. Esimerkiksi mä voisin kertoa, että hevosharrastus on opettanut mulle päämäärätietoisuutta, kärsivällisyyttä ja verkostoitumistaitoja. Jos sulla on jotain erityistaitoja, niin ne kannattaa tuoda esille video-CV:ssä. Sä voit ladata sun video-CV:n linkkariin, YouTubeen tai johonkin sulle sopivaan pilvipalveluun ja jakaa sitten linkin työnantajalle. Muista laittaa loppuun vielä joku kommentti siitä, että toivot keskustelun jatkuvan kasvatusten. Voit vaikka sanoa, että tulet mielelläsi haastatteluun kertomaan lisää itsestäsi. Lopuksi sä voit editoida sun video-CV:n vaikka ihan puhelimella. Siihen löytyy monia ilmaisia sovelluksia. Ja ennen kuin lähetät video-CVtä työnantajalle, niin kannattaa näyttää se vielä vaikka jollekin sun kaverille, että saat siitä kommentteja ja huomaat, jos sinne onkin jäänyt vielä jotain, mitä olisi hyvä muokata. Jos mekin pystyttiin tähän ilman mitään aikaisempaa kokemusta, niin säkin pystyt. Tsemppiä video-CV:n kuvaamiseen!